yksikönpäällikkö Taina Nyysten Suomen ympäristökeskuksesta. No miten tiesuola vaikuttaa pohjavesiin? Tiesuola, perinteinen tiesuola, natriumkloridi, puhutaan myös ruokasuolasta, niin aiheuttaa lähinnä kloridin kautta näitä pohjavesivaikutuksia. Ja sillä on välillisenä vaikutuksena on tämä korroosio eli ruostuttaminen. Lähinnä se tarkoittaa vesijohtoverkoston ruostumista ja lämminvesisäiliöiden sitten hajoamista. No, mitä vaihtoehtoja tiesuolalle on löydetty? Aika paljon on kehitetty tekniikoita suolan levittämiseen ja siinä on saatu hyviä tuloksia. Sitten on tehty näitä pohjavesisuojauksia tietyille alueille. Ja sitten myös kolmantena on tämä, että on näitä vaihtoehtoisia liukkaantorjunta-aineita tutkittu. No, miksi kaliumformiaatti on tiesuolaan parempi vaihtoehto? No, me tutkittiin näitä itse asiassa useampiakin orgaanisia liukkaantorjunta-aineita tässä aiemmassa MIDAS-projektissa. Ja siinä kaliumformiaatti osoittautui, että se hajoaa parhaiten ja kuluttaa vähän happea. Ja ajatuksena oli, että löydetään aine, joka hajoaa ennen pohjaveteen joutumista, jolloin sillä ei ole pohjavesihaittoja. Ja tämä kaliumformiaatti on siinä osoittautunut parhaimmaksi. No, voisiko tiesuolan korvata kokonaan kaliumformiaatilla? Teoriassa kyllä, mutta se ei ole järkevää kustannusten takia. Lähinnä kysymykseen tulee pohjavesien suolantumisen kannalta herkät alueet, tämmöiset riskialttiit alueet. Ja niissäkin sitten eihän tämä siirtyminen niin kuin uuteen aineeseen tapahtuisi yhtenä hetkenä, vaan lähinnä niiden tieurakoiden uusimisen myötä ja sen suolanlevityskokemuksen myötä. Että sellaiseen niin kuin kokonaan siirtymiseen ei ole ihan taloudellista syistä järkevää mennä. Se on sellaisen 50% talvihoidon kustannuksista kulut nousisivat, jos kaikki nämä 800 kilometriä niin saattaisi käyttää kaliumformiaattia. Mutta se on myös hyvä muistaa, että pohjavesien suojelu maksaa silloin, kun liikennettä on. Ja myös pohjavesisuojausten rakentaminen maksaa, uuden vedenottamon rakentaminen tai uuden vesijohtoverkoston vetäminen maksaa. Eli jos näitä lähdetään näitä kaikkia kustannuksia vertaamaan, niin itse asiassa se ei enää sitten olekaan niin iso summa. Kiitoksia.